Huomenta, huomenta. Tänään käydään haastamassa tuo Moderi. Mä taisin viime videon lopussa puhua, että käydään tuo haastamassa tuo Jaklotti. Eikö Moderia on tarkoitus haastaa? Oon vienyt sinne jo nuo munat paikalle ja sitten mulla on kävin siellä Tasangolla silloin aikaisemmin, niin sain 40 neulanuolta tehtyä, mutta mä 3 vahingossa tuhulesin noihin drakoja, mitä ne oli ne lohikäärmeet, niin vahingossa niihin tuhulesin niitä, kun loppu edellinen nuoli, niin se hyppäsi automaattisesti tänne reunimaiseen valinta. Otin sitten nuotiovehkeet mukaan, mä coverin pikku nuotio sinne. Kallio siihen Moderi alttarin viereen. Ei katsoko alko lähtee haastamaan sitä Moderia. Oikeesti se kastui täällä, vaikka ei täällä vettä oikeesti sajaa, kun se oli sillä portaalin toisella puolella. Täällä on tosiaan... Täällä on tosiaan kiviä vaikka millä mitalla ja tein tämmösen polun tähän. Merikäärmekeittoa on ja kuivaliha ja ätski. Heti vastaanotokomitea paikalla. No niin, ja seuraava. Mä oon pitänyt täällä kivinuijaa mukana täällä vuorilla. Se on tehokkaan näitä tässä vaiheessa näitä kivijättejä vastaan. Silloin vähän mähistän noita vastaan. Täällä on tämmönen pikkunen luoli. Eli tähän työpöydän. Ja mulla oli tarkoitus, että mä olisin ottanut mukaan tuon. Toisenkin jouse, jos tuossa ei riitä poveri. Tai tuo kestävyys, niin ois saanut vähän jatkettua sitä. Jos joutuu jousilla ampuu enempi, kun tää maasto on vähän semmonen, että hankala voisi olla mennä tuohon lähitaisteluun. Ja tuo mulla oli 3. tasolla tuo hopiamikka, mutta mä kohotin sen 4. tasolle. Joo, ei katse alkoi katsoa, ettei tässä ole näitä likiä. Oho, jopa huono osuma. Tai ei osumaa ollenkaan. Sitten vaan nuo nuolet käyttöön. Siitäpä se lähtee. Onko tää 4. boss? Mikä haittaa vaikka osuus kohtikin, niin... Jos vaan staminat on niin vähäinen. Tänne tein tämmösen polun, että on helppo sitten kulkea tässä. Olisi helpompi kulkea tässä. Yrittäkö se pääsi lyömään? Stamina loppu.
Stamina loppuu koko ajan. Jos kyllä hörpätä tuommoinen stamina-juoma, niin se on tässä maassa niin hyvällä hollilla, niin maassa hyvällä hollilla oli, niin oli tuo stamina hyvä hörpätä tuohon väliin. Älä mene särkee mun portaalia, hei, tyyppi. Tuommoinen se auttais vähän jäätä vastaan. Ja vaan oikein näe, että milloin se iskee, niin meinaa tuo. Eikä nää itekään iske oikein kohtaan. Päätti pyrähtää lento. Älä mene sinne mun portaalin luo kumminkaan. Oi joo, vähän iskua läpi, kun särki ton kiveen. Tosiaan pystyy tää porrasta pitkin mennä ilman, että juokseen. Ei riittänyt torjuntavoimaa tuossa jousissa. Tuottaa varata tuo henkilö. Oikein meni tuo. Tuottaa varata tuo energiajuoma. Nää menee napit ihan sekaisin, pitäis pelata enemmän vissiin tätä peliä. Hyviä taistelutilanteita menee hukkaan. Nuolla kaataan pois ja sitten otan tuo automaattinen kerreily pois päältä. Se meni taas tuon. Ei onnistunut torjumaan. Ai kyllä tämä jäinen hönkäys. Tää nyt tapahtuu. Nää on melko möhlimistä ollut nää koko tappeli. Melko möhlimistä. Tää on niinku haasteellisempi kuin tuo luumassa. Oppa sitten siellä, meksät tulla hakemaan sun. Saadaan levätä staminaa vähän tässä.
tuota paaltamakea, vai osuuko se mukaan noin hyvin? Niin oli tuo automaattisen tavaran keräily pois päältä siksi, kun jos lähtee henki, niin ei kerää sitten tätä valikkoa täyteen, niin sitten kun tulee hakkeamia tavaroita, niin on se hautakivi, niin siellä ei ole niin paljon tavaraa sitten. Se on jotakin, ettei saisi kaikkia kerralla otettua. Onko tuolla muuten se ulvualueella? Ei, joka on tuolla toisella suunnalla. Alapuolelle, kun tekee vahinkoa enemmän. Joo, poloveen ampuu, niin tulee aika hyvä juttu. Kyllä yksi nuolista on kyllä staminat takas. Ne on vähän tylsähän tämä tällä kun ampuu kaukaa, mutta on vähän... No joo, seli. Enää montaa noita tarvii lisää. Ei se enää ollenkaan alas.
Tää kuulostaa, että alkaa tulla koko orkesteri on mukaan tänne tappeluun. Se laskeutui sopisti tuohon viereistä. Ja sinne tuli tuommoinen kivijätti. Ei kyllä erota yhtä tästä missä nämä. Kiveet pois. Joo, Moderipä on voitettu nyt. Lähdetään viemään se trofee sinne uhripaikalle. Trofee uhripaikalle ja eikä sitä yhdelle jaksolle ole tässä, kun tuo on aika pitkä tuo moderin tappelu. Ja sinne nuo lohikärmen kyyneleet. Sieniä. Kamala täällä portaalia valmiiksi sinne. Olisiko se keskipiste ollut? Olihan se. Täällä on heti näkkikimpussa. Se oli 4. bossi. Yli puolet voitettu. Siitä vaan moderipaikalleni. Saadaan myötä tuolta purjehtimiseen. Jeps, mutta kylläpä me ollut vähän sekavaa jakso ja ajatukset ei pysynyt juttelussa mukana, mutta väliäköhälle. Ensi kerralla voi olla, että käydään jo tasangolla toistamiseen ja sitten vois vähän valmistella sitä beissiä tuohon tasango tavaroita varten tai niitä crafting tableja ja no ei sitä tule uutta crafting table muuta kuin se artisanipöytä, mutta artisanipöytää varten ja sitten noita tuulimyllyjä varten ja rukkia sun muuta mitä sitä tulee, niin tekis niille vähän tilaa sinne, niin jos se nyt ei tässä off-kamera sitten mitään. Ei kat siinä. Se on moro.